Tämä on tosi tapahtumaan perustuva elokuva, joka kertoo nuoresta naisesta, joka rakastui ulkomaalaiseen mieheen. Ja se mies muutti oman maahansa ja tämä nuori nainen matkusti tämän miehen perässä sinne se kotimaahan. Mutta se ei tiennyt mitään sen miehen kulttuurista, kun hän oli niin sellainen romanttinen luonne, että se ajatteli, että kyllä rakkaus voittaa kaiken, ihan kaiken, että myös huonot puolet sitä miehestä. Että kyllä se häntä niin kovasti rakastaa. Ja eihän tässä siitä kysymys ollut, vaan tässä on kysymys erilaisista kulttuureista. Vanhemmat yritti estää sitä naista sinne lähtemästä, mutta mikään ei voinut sitä estää. Se lähti sen kotimaahan. Ja sitten se joutui sellaisen toisen kulttuurin kanssa törmäyskurssille. Ja koska hän ei ollut tiennyt sellaisesta kulttuurista yhtään mitään. Ja sitten ne menivät naimisiin ja mies antoi häissä hänelle rahan. Ja se ihmetteli sitä rahaa, kun sun arabialaisissa kulttuureissa on jo kauan sitten ollut sellainen tapa, että se on niinku myötäjäiset, että morsian ostetaan sillä rahalla sulhaselle. Mutta se nainen sai nätin rahaa ja silmät pyöränä otti se tällainen raha. Se ei niinku ymmärtänyt yhtään, että mitä se tarkoittaa. Että se mies oli ostanut hänet siinä tilanteessa ja se kuului nyt sille miehelle. Niiden kulttuurin mukaanhan niin naiset on miesten omaisuutta, mutta ei tämä tyttö rakkautta täynnä oleva niin voinut sitä ymmärtää. Ja niin kuin vieraassa kulttuurissa, niin ne esimerkiksi islamistiset tavat voi olla vaikeita, jos tulee Britanniasta tai Suomesta tai jostakin. Ja vaan mennään sinne, kun ei tiedä niistä mitään. Ja ne voi olla outoja, loukkaavia ja joskus jopa pelottavia asioita. Ja mä arvioin tätä videoa myös, kun mä ajattelin sen toisen kulttuurin kannalta, minkälaisella tavalla se mies oli kasvatettu ja minkälaisia tapoja se oli nähnyt. Vaikka esimerkiksi äitinsä suhteen ja tälleen. Ja mielestäni tämä oli aika hyvä myös opetusvideona jollekin, joka aikoo vaan muuttaa jonnekin ottamatta selvää, jos yhtään islamistisia tapoja on ihmisessä, niin sen maahan muutenkin. Mä pystyn ymmärtämään johonkin asti niitä molempia, mutta se vaan kulttuurissa on sellaista. Että kyllä tässä miehessä jotakin taisi luonteessa olla narsistista ja jotakin muutakin hämärää. Että mä olin siinä ohjelmassa hyvin huolissani siitä tytöstä, että miten tässä lopussa käy. Se on ihmisen kertoma tarina omasta elämästä ja siitä tehty elokuva. Kyllä, minä suosittelen, että kyllä tämä kannattaa katsoa, niin säkin saat tietää sitten siitä.